Me listataan joka vuosi YleX:n musatoimituksessa vuoden tärkeimmät levyt, ja nyt olisi taas sen aika. Keskitytään erityisesti kotimaisiin levyihin, mutta lopussa olisi kans listattuna ulkomaisiin. Eli nyt vuoden 10 tärkeintä kotimaista levyä, ja jokaisesta myös kommenttiin meidän musatoimitukselta. Antti Tuisku, Valittu kansa. Antti Tuisku yllättää aina. Valittu kansa on levy, jossa yhdistyy uskonto ja popmusiikki, mikä on Suomessa tosi harvinaista. Itse ironian ja provosoinnin keskellä tämä levy on armollinen ja syvällinen ja julistaa sitä, että jokainen riittää just sellaisena kuin on. Beem, draaman kaari viehättää. Beemin levy on historiallinen. Sen menestys on ollut ihan jäätävää. Beem on tänä vuonna YleX läpimurto ykkönen ja ehdottomasti lunastaa sen tittelin ja myös paikkaansa suomalaisen popin tähti taivaalla. Tää levy esittelee Beemin taidot sanottajana, säveltäjänä ja tuottajana. Kledos, Keissi. Keissi on ajan hermolla oleva levy täynnä bängereitä, eli just sitä, mitä Kledosilta odottaa. Kledosin kunnianhimoisesta artistiudesta hyvä osoitus on myös se, että levyn yhteydessä julkaistiin lyhyt elokuva. Nimikkobiisi Keissi on muuten yksi parhaista levyn aloituksista tänä vuonna. Sopivassa suhteessa silleen pahaenteisyyttä, Ski Kutosen maukkaita adlibejä, Suomen vaarallisin, eli Versace Henrik. F. Mä oon vapaa. Tän levyn tekeminen oli FM mukaan puhdistusriitti, ja sitä se on myös kuulijalle. Levy on jotenkin tosi anteeksi pyytelemätön alusta loppuun ja äärimmäisen koskettava. Se käsittelee tarinoita kasvukivuista, häpeästä ja seksuaalisesta vapaudesta. Ibe, perkele. Ibe vai perkele? No molemmat. Perkele-levy jättää kuuntelijan mietittäväksi, että kumpi puhuu milloinkin, Ibe vai perkele. Tää on jotenkin hauskaa, että silleen perkele on niin suomalaista, kyllä minä perkeleeni kesytän, että Ibe sit tämmöstä niin kuin suomalaista mytologiaa ja suomi-juttua voi tuoda musiikkiin tosi freshisti. That's our Ibelius. Karina 2. Karinassa siistii on se, että suomen kielestä huolimatta Karina on sellainen bändi, joka voi ehdottomasti kiinnostaa myös ulkomailla. Karinan 2 vuoden takana debyyttialbumi oli hieno levy ja siistiä, että myös tänä vuonna kakkoslevy on ansainnut paikkansa tässäkin listauksessa. Tässä levyssä toimii sekä tuotanto että laulun kirjoitus. Lauri Haav, Silmät kiinni. Lauri Haavin debyyttialbumi vie mukanaan semmoiseen synkkien bängereiden maailmaan. Lauri Haav puhuu tunteistaan tosi avoimesti ja käsittelee tässä levyllä esimerkiksi rikkinäistä perhettä ja vaikeita isäsuhdetta. Ja isälle laulettu Missä oot nyt onkin yksi tämän levyn ja tämän vuoden pysäyttävimmistä biiseistä. Luukas Oja, Väritetty todellisuus. Luukas Ojan debyyttialbumi on yksi vuoden siisteimmistä kotimaisen rockin tapauksista. Tämä levy on samaan aikaan huoleton ja tiedostava. Ostan biisi on kulutuskriittinen, ei on ei ottaa kantaa ahdisteluun. Mä en myöskään malta odottaa, että pääsis näkee Luukas Ojan ja nämä kaikki levyn biisit ja sen energian keikkalavoilla. Mauste tytöt, eivät enkelitkään ilman siipiä lennä. Mauste tyttöjen uudella levyllä oleva biisi, Jos mulla ei ois sua, mulla ei ois mitään, on jo nimitetty sillään 2000-luvun yhdeksi hienoimmaksi rakkauslauluksi. Tää toka levy on luontevaa jatkoa viime vuonna julkaistulle debyyttialbumille. Meidän Raadin mielestä tää levy oli vielä synkempi, mut myös vielä kypsempi ja paremmin sanotettu. Ruusut, Kevät uhri. Meidän kirjoittavaa musatoimittaja Anton Vanha Majamaata lainatakseni, Ruusujen toinen albumi Kevät uhri on kuin muuttuvaan labyrinttiin sijoitettu satu. Tällä levyllä on ehkä silleen vähemmän selkeitä hittejä kuin Ruusujen ekalla levyllä, mut kukaan muu Suomessa ei kuulosta samalta kuin Ruusut. Tässä YleX:n musatoimituksen tärkeimmät levyt 2020. Descriptionissa on myös linkki artikkeliin, jossa sitten jokaisesta näistä on vielä silleen vähän enemmän pidemmin kirjoitettuna. Ja sit mä lupasin myös mainita merkittävimpiä ulkomaisia levyjä, joten nyt mä kerron, että mitä me valittiin. Lady Gaga, Chromatica, Lady Gaga, Back at it, tanssipopin kanssa toimii. Dua Lipa, Future Nostalgia, on tullut kuunneltua, hyvin yhdistyy nimenomaan se tulevaisuus ja nostalgia. Onks teillä tullut luukutettua tätä levyä? Taylor Swift, Folklore. Taylor Swiftin yllätyslevy nousi vuoden hienoimpien albumien joukkoon. Ja sit Taylor pisti just ulos toisenkin yllätyslevyn. BTS, Map of the Soul 7. BTS:ltähän tuli myös B-levy ulos tänä vuonna. Molemmat ehdottomasti merkittäviä albumeita, koska tää on ollut BTS:n iso vuosi. Mut nostettiin toi 7 kuitenkin sieltä. Siellä on kaikki tosi isoja hienoja biisejä, niin kuin vaikka on. Fiona Apple, Fetch the Bolt Cutters. Levy, joka on ehdottomasti tän vuoden suuri kriitikoiden lemmikki. The Weeknd, After Hours. Sairaan hieno levy, jonka ympärille myös rakennettu ihan mega hieno kokonaisuus. Run the Jewels, RTJ4. Samaan aikaan kantaa ottava ja yksinkertaisesti todella kova levy. Tällaiset levyt nyt kaiken kaikkiaan on meidän valinnat tämän vuoden tärkeimmiksi levyiksi. Myös silleen omia personal favoritteja on ollut myös Ozzy Van Osheikin Modus Vivendi. Suosittelen tutustua. Kiitos, että katsoit tämän videon. Nyt moikka ja samalla haluan toivottaa myös hyvää uutta vuotta.